Niin, moi. Nyt pitäisi taas aloittaa päivä ja sitten pitäisi tankata tämä lippula. Ja eilen illalla olin äistämässä ja nyt on tankki ihan tyhjä. Kevyt muokattua maata. Se ei ole kaikista paras mahdollinen tähän, kun se on tyhjä piikki, mutta ihmeen hyvin se kuitenkin on.
hevosen matalalle. Isompia kiviä pitää vähän kerätä. Seuraavaksi vuorossa onkin sitten Rypsimaan tasausäestys.
sitten piti vaihtaa äästysraktoria. Toisella oltiin jyräämässä. Keväänäistys